Tähän mennessä kaikki on huomannut, että Pärinäkraftia ei enää ole, jonka johdosta mä oon tältä kanavalta poistanut jokaisen Pärinäkraftiin liittyvän Minecraft-videon. Ja tää tulee olemaan tämän kanavan niin sanotusti ainoa viimeinen Minecraft-video. Mä haluan avata vähän Pärinäkraftin katoamista ja sitä, mitkä syyt siihen on johtanut ja mitä ihmettä nykyään tapahtuu. Lähdetään siitä liikkeelle, että Pärinäkraftista, mähän itse lähdin sieltä jo vuosi sitten menemään, kun mä lähdin inttiin. Tai siitä on melkein 1,5 vuotta jo, kun mä oon siitä toiminnasta lähtenyt. Sinä aikana Pärinäkraft oli jo tosi hiljainen, siellähän ei pelannut käytännössä enää ketään. Et se suosio 400 pelaajaa päivä aikana samaan aikaan, niin oli tosi historiaa jo. Et se oli vähän niin kuin jo kuollut. Sitten alkoi karsiutua aika paljon ylläpitoa pois sieltä. Osa lähti omasta tahostaan ja osa puotettiin sieltä epäaktiivisuuden takia. Sitä koitettiin elvyttää monta kertaa, mutta se ei oikein enää toiminut. Ja sitten, oliko syynä se, että Suomi-servoja alkoi olemaan niin paljon vai se, että joku Fortniteit ja muut vei pelaajia sitten Minecraft-skeneestä pois. Mitä sitten kävi Pärinäkraftille, kun yllättäen nimi vaihtui Kipinä MC:hen ja vipit poistui, kaikki mapit ja kaikki muut meni pois. Käytännössä tuli ihan täys restartti, ja, tai siis korjaa resetti ja kaikki vaan katosi. Se on erittäin hyvä kysymys. Mä en oikein itsekään tiedä. No, siellähän ei enää ole niin kuin Pärinäkraftin alkuperäisadmineita esimerkiksi ylläpidossa tai olla ollenkaan. Voin olla väärässä, en ole tarkastanut tätä faktaa, mutta ei siellä ainakaan montaa Pärinän niin kuin vanhaa ylläpitäjää mukana enää ole. Ja omistajanahan toimii nykyään tuo ruletta ja sitten siellä taitaa olla vähän silleen päällikkömoodissa Reety ja Juupes nimiset hahmot. Eli Pärinän parukka ei tuo muutoksen takana ole. Että nämä kyseiset herrat on tämän servun muuttamisesta päättänyt. Vipit tai niiden poistuminen on aiheuttanut tosi paljon närää nyt tuolla ex-Pärinäkraftin nykyisen Kipinä MC:n Discordissa. Siitä syystä, että no, nämä uudet omistajat poisti kaikki Pärinäkraftin vipit henkilöiltä syillä. Palvelimme ylläpitäminen niin kuin hintatasoltaan. Ja koska tämä on kokonaan uusi palvelin, mitä se ei nyt ole, koska se vaihtuu animeensa ja niin, mutta tietysti kyllähän hekin luonnollisesti rahaa haluaa, jotenka ne on sitten jokaisen omalla vastuulla, että haluaako enää tähän palvelimeen vippiä ostella, mutta ei lähetä siihen enempää. Mä en itse aio enää tähän hommaan koskee. Sen takia mä tästä uskallan puhuakin, kun ei mua oikeastaan enää edes kiinnosta. Sääli sinällään kuitenkin kaikille niille, jotka on vipin ostanut. Niin kuin ihan jo pelkästään sen vipinkin takia. Eihän siellä kaikilla ole se, että autetaan servua tavoite, vaan se, että saa sen vipin, niin ymmärrä hyvin, että se menee tunteisiin monella. Ja tuosta olisi pitänyt ilmoittaa. Mä en edes tiedä, onko se laillista poistaa ostettua tuotetta tuolleen vaan sormia napsauttamalla. Murocraftin aikaiset vipithän säily, mutta se on ihan sen takia, että silloin joskus, kun Murocraft liitettiin Pärinäkraftiin, niin siinä oli sopimuksessa mainintana, että heidän vippejä ei saa koskaan poistaa. Niin sitä on sitten noudatettu ja sitä ei ole sitten tajuttu tehdä sitä sopimusta, kun Pärinän omistajuus on vaihtunut niin Pärinän vipeistä. Et siinä on niin kuin käytännössä ainut Pärinäkraftin ylläpidon moka. Se, miksi mä voisin sanoa niin kuin
sataprosenttisesti pärinä ylläpito ei liity tähän, niin se on se, että nämä uudet omistajat käytännössä heivas koko meidän vanha jengi menemään sieltä, että kaikki nuumelit ja muut käytännössä heti heitettiin pois, joka on vähän surullista sinällään. No, tuosta palvelimen muuttamisesta, niin siitä on aika turha enää vinkua, että ne rahat, mitkä te olette käyttäneet pärinä aikaan, niin ne on mennyt pärinä ylläpitoon ja uudet omistajat ei ole siitä senttiäkään saanut. Eli se on luonnollista, että ne halutaan sillä tehdä sitä kuuluisaa massia, vaikkakaan tuo nyt mikään kultakaivos tulee heille olemaankaan ja en minä itse enää maksaisi kyllä mistään. Ja tämän videon mä halusin nyt tehdä ihan sillä, että ensinnäkin tuo aiempi video oli vähän tommonen hämmentävä, kun se tuli myös aprillipäivänä pihalle, niin ei oikein avannut mitään. Ja sitten tämä on nyt aiheuttanut niin paljon närää jengillä, että mä en edes yritä tähän tehdä silleen mitenkään käsikirjoitusta tai muuta, koska mä en koe sitä tarpeelliseksi. Tässä tuli aika lailla kaikki semmoinen, mitä mä halusin sanoa. Ja no, Minecraft-aika oli kivaa aikaa, mutta rajansa kaikella. Me on alkanut nyt siirtyä GTA-RP-maailmaan ja sitä varmaan tulee sitten jossain vaiheessa ehkä Twitchistä otettu klippejä tänne tai jotain muuta. Mutta tällä hetkellä, jos haluaa seurailla vielä Hemmuliksen seikkailuja, niin kannattaa suunnata twitch.tv kautta HemmuliX sinne striimailen vähän aktiivisemmin. Ja sitten tänne YouTubeen tulee tässä jatkossa. Yle on tavoitteena sille, että kerta viikkoon tulee video, mutta mä en vielä avaa, että millaisia videoita. Mutta tosi monipuolista settiä, että tuossa on jo niin kuin muutama homma valmiina ja suunnitelmissa muutamat. Ja tässä on siistiä ideoita, mutta pitää odottaa vielä aikaa, että tämän kuukauden aikana ei vielä tule, mutta toukokuussa lähtee, kun mulla napsahtaa kesälomat käyntiin töistä, niin siinä on 2 viikkoa aktiivista aikaa duunailla hommia. Mut hei, meikän Hemmuliks, Pärinäcraftin ex-valvoja, moderaattori ja admin. Se on sääli, että näin kävi, mutta kaikki hyvä loppuu aikanaan. Minecraft ei ole poissa. Suomalaisia servoja löytyy vielä kipinän rinnallakin. Mä oon itse kiinnostunut muun muassa semmoisesta palvelimesta kuin FlexPlex, jossa on myös Pärinäcraftin aikaisia ylläpitäjiä mukana. Niin tästä heille ilmainen mainos, koska haluan olla jollain tavalla vielä skeneessä mukana, vaikka tämä peli ei enää mua kiinnosta niin hirveästi. Mutta kello on nyt 6.13 aamulla. Meikäläinen poistuu nukkumaan ja menkää te FlexPlexi. Moro.